Aurinko paistaa ja lämpöasteita on noin 10. Innokkaimmat aloittivat jo rantalenttiskauden täällä Helsingin Hietsun uimarannassa. Tää oli varmaan teille kauden avaus. Kyllä oli joo. Hieno lähteä kesään tällä aika aikaisessa vaiheessa. Ihana kun aurinko paistaa ja hyvä meininki tää ulkona. Ei ollenkaan kylmä sitten. No viileihän tässä on, mutta ei voi väittää kylmäksi. Että on Suomen kesässä kylmempiäkin päiviä, missä on tullut pelattua. Joo, samoin. Tää on ihan sopiva. Kuinka kovasti tätä kauden aloitusta sitten on odotettu? No kyllä se Suomen kesä on pitkä kuitenkin. Viimeksi olisiko marraskuussa kun lopetettiin, että hullut ihmiset pelaa pitkään. Joo, kovasti odotettu. Että pelataan myöskin niin kuin sisäbiitsiä myös, mutta tää ulkobiitsi on nyt paras, että aina kun pääsee, kannattaa pelaa. Kyllähän tämä ulkolaji on ehdottomasti, että vaikka koko kausi periaatteessa pelataankin, että kyllähän tämä ulkona on niin eri juttu. Tuuli ja aurinko ja ranta, niin se on se tämän pelisuola. Varpaisiin on vähän kylmää ehkä, mutta sukkia auttaa ja kyllä se menee. Niin näinkin tossa, että pelasit vähän aikaa ilman sukkia, että täytyy sitten varmaan sukat laittaa, kun tuli niin kylmä. Joo, ne oli aika jäässä. No kyllä tässä on pitkään tullut pelattua 90-luvun loppupuolelta asti, että Suomessa järjestetään semmoista niin sanottua SM-kiertuetta kesäisin ja sitä tulee pelattua sitten kyllä, että huonolla menestyksellä, mutta hauskaahan se on silti. Joo, itekin on Kaliforniasta tullut Suomeen, mutta mä pelaan sitä SM-kiertoa ja näitä turnauksia, että kovasti odottaa näitä. Siellä Kaliforniassa ei varmaan ihan näin kylmällä pelattu. Ei ihan näin kylmä. Mä jos kypäsin mun kaverin kanssa ja se on plus 25 suurin piirtein ja vähän lämpimämpää kuin täällä, mutta silti tää on ihan prima. Hyvä. Mitä teillä on kaikille ISN katsojille terveiset, että kannattaako tänne jo tulla? No ehdottomasti. Täältä puuttuu kaikki katsojat vielä, että tänne vaan livenä ihmettelemään. Tänne kannustusjoukkoihin. Joo. Biksut päälle vaan ja suoraan rantaan. Aurinko ottamaan.